Kouvola liikuntakeskus Koreen. Millaisia treenaajia teillä käy Korella? No meillähän käy ihan laajasta laitaan, eli meidän asiakkaita on aivan juniorista sitten ikäihmisiin. Valtaosa meidän asiakkaista on naisia ja valtaosa on 30-50-vuotiaita. Mutta tosiaan on junioreita, on urheilijoita, on ihan tavan kuntoilijoita, on kilpaurheilijoita ja tosiaan niitä ikäihmisiäkin löytyy. Koin tämän tosi tärkeänä, koska valitettavasti tällä hetkellä niin on paljon kuntoilijoita, jotka ei liiku puhtaasti. Niin ammatin kannalta minusta on tärkeää, että minä tiedän, missä tänä päivänä mennään ja osaan myös auttaa, jos on henkilöitä, jotka tarvitsevat sitä apua. Puhdas liikunta merkitsee minulle terveyttä. Puhtain keinoin saadaan tuloksia, joista sitten voi olla erityisen ylpeä. Tietämys ja kun vähän opiskelee kuntodopingin aihetta, niin auttaa tavallaan herrentyössä, että ymmärtää, jos esimerkiksi asiakas tulee, jolla on ongelmia vaikka kuntodopingin kanssa tai käyttää, tai haluaisi vaikka apua siihen, että ymmärtää, miten esimerkiksi hierontaan kuntodoping vaikuttaa ja miten se pitää hieronnassa ottaa huomioon ja näin, että jos asiakas haluaa apua, niin sitten itse osaa vähän suunnata omia ohjeita hänelle ja auttaa häntä. Tällä hetkellä en ole kohdannut, mutta en myöskään luota siihen, että en kohtaisi, että olen niinku sen takia mukana tässä, että olen valmistautunut siihen, jos se joskus tulee minulla eteen. Sä kilpailet tuossa Body Fitnessessä, niin miten sä siinä koet ton testaamispuolen, että onko se hyvä, että siellä katsotaan, että onko kanssakilpailijat sitten käyttäneet dopingia? On tosi hyvä, että on tasavertaista ja hyvää voittelekin sitä kilpailua. Nyt kevään aikana teillä liittyi kaikki valmentajatkin mukaan meidän toimintamalliin, mutta Kore on liittynyt jo aiemmin, niin miksi liikuntakeskus Kore lähti Koreena mukaan meidän toimintamalliin? No, tää on hyvin lähellä niin kuin omaa sydäntä ja nimenomaan se puhtaana liikkuminen on äärimmäisen tärkeää ja me halutaan myöskin sitten omalta osaltamme viestittää sitä meidän asiakkaille ja etenkin meidän nuorille. Meillä on tosi paljon ollaan saatu nuoria liikkumaan nyt mukaan ja halutaan tuoda sitä esille, että kuntosali ei tosiaankaan ole mikään doping vaikka, vaan pyritään siihen, että ihmiset sais liikkua täällä just omana itsenään ja olla oma itsensä ja että se liikunnan ilo ja hyvä olo olisi se motivaattori, se että saadaan parempi elämänlaatu sitä kautta ja nautitaan elämästä sitä kautta. Suosittelen, että liittyisi kaikki valmentajat, ohjaajat, vähänkään liikunnassa mukana olevat, erityisesti ne, jotka työskentelee nuorten parissa. Hei, haastan mukaan puhtaan liikunnan puolesta toimintamalliin Muhoksen liikuntakeskus Lifein. Jani, otappa koppi. Kaikki Oulun alueen kuntosalit ja ohjaajat. Jos olet käynyt Trainer for Youn koulutuksen, niin tuppa mukaan. Kore! Puhtaan liikunnan puolesta!